kiitos. Käydäänkö mä keuhkosta muutama pulo kossua? Kossua ja viskiä. Ja sitten vielä sieniä, kun ne nousee niin ihanasti päähän, liu, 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 liu. Siis viimeks mä olin niin sekasin lattialla, lenteli junia ja menninkäisiä. Tonttuja joka puolella, aurinko paistoi ja... Siis vittu sä oot kujalla. Juu, juu. Totta kai. Meni sun fenoksit ja on vielä ylpeä. Vittu. Moi. Hei Emma, anna ne kassit tänne. Tapas. Ei älä vie niitä. Vittu mä oon mies, sä et vaan mulle mitään. Vittu mä rullan nää massit, kun pakko saada lekaa. Jos rullat, niin mulle puolet. Anteeks. Mä otan nää massit, mä vien ne himaa ja laskee ja sit mä tuon sun puolet. Tuot sit tosi nopeesti ne, koska mun on ihan oikeesti pakko saada kohta piriä. Moi kulta, meillä oli just sessiot kesken. Nami tungettaa kun pärseeseen. Turpa kiittää, mä tukehtasin tää tyynyllä. Hei Amis, tukehduta mutki! Turpa kiivittu huoraa. Kato, kenkä. Huomenna mun on pakko saada herskaa, vittu. Onks sun täällä jossain joku jemma? Mulla on hirveet painot päällä. Mä sieltä mitään löydä. Mä vedin jo kaikki eilen. Ihan turhaan se vielä toimi. Mikä vittu, miksi saatana? Mikä se oli vittu? Ei sori, ota paperi tästä. Vittu sun herskapiikki, saatana, pisti mua. Kuinka monta kertaa pitää selittää vitun nisti, et ota ne piikit vittuun sieltä kaapista? Kertsu hei, mulla on ihan sika hyvä idea. Kato polttetaan tää kahvila, saadaan siitä tosi hyvät vakuutusmaskeja. Mun on pakko, siis vittu ihan pakko päästä vetä keittoon pariksi viikoksi. Mut Darra. Vittu se Darra on ihan tajutu hei. Viimeks kun se lentobensa ja paskasi käppi 3 viikkoa. Vittu ku teki kipeetä. Amis hei. Sä oot 500 €, jos mä saan vetää sua perseeseen. 500, okei! Mihin sä oot menossa? Mitä se sua liikuttaa? Totta kai liikuttaa. Huoraamaa. Tein sulle kotiviinin, mansikoista vain, kirsikoista omenoista. No et voi vittu huoraa! Ami tunki mun perseeseen ja sunnutaan Hesariin! Vaikka jonnekin mist viina virtaa ja naiset on alasti. Minne päin te haluaisitte? Ihan sama kuin siellä on vaan tosi lämmintä ja pilluun voi poimia kadulta. Ei, kyllä me mennään Amsterdamiin, koska siellä on sama niin halpaa! Siis sinne on pakko mennä, koska toi Ismukin lähtee mukaan! Mitä löytyy? Herskaa. Ja Ismo, kai sä lähet messiin. No jaa, alkaahan tässä kama loppuukin jo. Siis totta kai sä lähet mukaan. Mieti mitä kyytiä te voitte kahdestaan mulle antaa. No niipi. Mulla on ruttu levällä, niin kai sä nyt lähet messiin. Siis vittu. Anna sun sumut. Voi katana vedä niitä.